pyydettiin, että vanhoja bändejä, jotka on treenannut joskus aikoinaan täällä näin, niin kasautuu uudestaan. Ja mä ajattelin, että no mitä, ihan hauska homma. Kyllähän tää nyt hauskaa on ainakin nyt näin kerran. Niin silloin, kun sitä ei kuitenkaan täydellä sydämellään sitten enää oikein jaksanut tehdä, niin tämä suosio, kun ei ole meille ikinä ollut se päätekijä, miksi sitä jaksaa tehdä, vaan se, että se on ollut itselle kiva, niin silloin se tuntui siltä, niin sitten piti mennä taas eteenpäin, mutta nyt taas 10 vuotta on kohta kulunut, niin nythän sitä on taas hauska vähän muistella menneitä. Tämähän ei ole kuitenkaan ensimmäinen kerta, että hän on teet, oliko se toissa kesänä Tykkimäellä esimerkiksi, ja ilmeisesti Nummirokissa myös soititte. Se oli semmoinen känninen yhteensattuma. Tätä ollaan jopa harjoiteltu. Onko teillä tarkoituksena tehdä Stone-nimikkeen alla mitään uutta? No siis ei ole mitään muuta kelattu muuta kuin se, että hirveästi on tullut tietenkin kyselyitä, että tehdäänkö enemmän keikkaa ja tolleen noin, mutta se riippuu ihan tästä illasta, että jos me vedetään hyvin, jos on hyvä fiilis, niin noin mahdollisesti tehdään sitten yksi keikkaa ja Jiri tulisi sinne kanssa meissä, että se soitti, että ihan mielellään tulisi, mutta tämä on tämmöinen lyhyt systeemi, niin me ei jaksettu alkaa tähän vääntää mitään hirveät spektaakkeliä, että tehdään sitten yksi kunnon show, jos siltä tuntuu. No mä kyllä ihan suoraan voin myöntää, että mä pyrin siitä tekemään mahdollisimman paljon, niin kuin, että se ei näkyisi. Mutta nyt viime vuosina niin en ole enää niin ollut tarkka tekemisistä niin sanotusti. Eli on siis antanut tulla sen, mitä luonnollisesti tulee. Ja jos joku muistuttaa jotain, niin sillä ei ole mulle mitään merkitystä. Että muistutti sitten Samanen Carfunkeli tai Stone, niin se on mulle ihan sama. Suurin osa nykypäivän Suomen heavy-bändistä muistaa mainita Stonen yhdeksi vaikuttajiksi. Että ajatteletteko te ikinä, että kuinka tärkeä Stone oikeastaan oli suomalaisille heavy-metallille? Onhan se ihan kiva, että ne saa tunnustusta nuoremmilta tai tulevaltakin ukkeleilta. Ja Suomessa on kieltämättä kyllä maailman paras heavy-metall-taso tänä päivänä. Ja se on helvetin kiva, että jos vielä tunnustetaan tollaisia juttuja, niin kyllä se lämmittää. Ja Suomi rules.